Morjesta! Tällä kertaa tulin tähän Taruksen retkeilyalueelle, mikä on tässä Pohjois-Hämeenlinnan alueella. Tässä olisi pari yötä aikaa olla, nauttia leirielämästä ja vähän patikoida. Sää on vähän tämmönen tuhnunen, niin kuin se usein syksyllä on, mutta ei anneta se haitata. Kohta tehdään hyvää iltapalaa ja siitä se reissu taas alkaa. Tervetuloa mukaan! Tällä kertaa jotenkin vanha Trangian esiin. En aikoihin tätä käyttänyt, mutta pitää välillä käyttää, ettei ihan homehdu. Ettei aina lotraile vaan kaasujen kanssa. Ajattelin tehdä tässä iltapalaksi ihan perinteistä lohikeittoa. Eli mulla on täällä pari hyvän kokoista perunaa ja sitten on sipulia ja lohifilettä. Sekaan sitten tämmöistä kauraruokakermaa. Ja sitten on vielä tämmönen kalaliemikuutio, niin saa vähän makua. Uskon, että siitä tulee hyvä.
ettei mene sekaisin juomaveden kanssa, niin hyvä merkki siinä. Siinähän se sitten alkaa kohta poristamaan. Ja taas muistan, että Trangiassa tää lämpötilan säätö ei ole ihan niin yksinkertainen juttu. Tähän piti laittaa tämmönen termostaatti. Noin. Maistetaan sitten. Kyllä lohikeitto toimii joka kerta. Ajattelin tosiaan nukkua tässä laavussa. Tää ei ole ketään tullut tänä iltana ja tuskin nyt tuleekaan enää, kello on sen verran paljon. Siinähän se on hyvä pötkötellä, niin ei tarvitse kastella omaa telttaa. Taidan tästä pikkuhiljaa tosiaan niin hiipiä tonne laavun syövereihin ja unta nuppii, sen verran on pitkä päivä tänään. Oikein hyvää yötä, jatketaan huomenna.
Huomenta. Aamulla on herätty erittäin kostea ja sumuiseen aamuun. Onneksi nyt ihan suorasti vettä saada. Kosteutta on vain ilmassa tosi paljon, mutta sen kanssa pärjätään. Tuli nukuttua taas tosi hyvin, niin kuin aina luonnossa. Kello on ympäri käytännössä. Seuraavaksi ajattelin lähteä vähän patikoimaan tuosta. Alkuun varmaan tuohon Kelkutteen kämpän suuntaan. Semmonen vanha savottakämppä, mitä pystyy vuokraamaan. Käydään katsoa, jos siellä ei ole vuokralaista, niin vähän ihmettelemässä, mitä siellä löytyy. Siihen suuntaan sitten seuraavaksi. Onpa mielenkiintoinen kohta, kun pitkospuut jatkuisi niin tuonne suoraan. Polku jatkuu tonne. Taitaa mennä polkua pitkin. Niin ja siinä oli vuokralainen tuossa Kelkutteen kämpällä, niin kuin mä vähän aavistelinkin. Ei sitten viitti mennä kuvailemaan sen tarkemmin. Siinä on kuitenkin tuonne yleinen kaivo, mitä kaikki retkeilijät saa käyttää. Täytin siinä juomapullon sitten. Mä ajattelin, että mä lähden jatkaan tosta. Tossa menee tommonen karhulenkki, niin lähden sitä seurailemaan seuraavaksi. Katsotaan mihin se vie. Pitääkin olla tarkkana, ettei päädy kenenkään ruokapöytään. Ja hauska yksityiskohta oli tässä, kun linnunpöntöstähän tuppaa aina katot lahoa ajan myötä. Joku oli keksinyt laittaa kiven katoksi, niin luultavasti kestää muutaman miljoona vuotta. Tämä karhulenkki on saanut nimensä tästä Karhumäestä, joka taas on saanut nimensä semmoista tarinasta, kun täällä oli kuulemma tämmönen joku metsän erakko ollut poimimassa tuohirullia ja
Tässä polulla oli tullut vastaan karhu. Erakko oli pelästynyt niin paljon, että tuohirullat oli lennellyt pitkin mäkiä ja lähtenyt kieriin mäkeä alas ja karhu olikin kiinnostunut niistä. Ja sillä väliin erakko pääsi pujahtaan karkuun sitten. Saas nähdä, tuleeko tänään karhu vastaan. Tää vähän haukata evästä, kun rupes huikoon. Tuohon reitin varrelle sattui toinenkin tommonen vuokratupa nimeltään Kristianin torppa. Sitäkin voi ihan vuokrata Hämeenannan kaupungilta. Käsittääkseni aika pieni, joku, katoinko että siinä olisi 4 henkeä mahtunut yöpyä. Nimensä se on saanut Kristian nimestä kaverista, joka piti torppaa siellä viimeisenä verhon kartanon mailla. Kaskea polttamalla ja sitä maata viljelemällä niin elantonsa saanut. Tietysti kartano vei tilistään jonkin verran välistä, mutta hengissä pysyi. Tervetuloa keittiöön, joka sijaitsee Korpikuusen kannon alla. Tänään meillä on niinkin eksoottista ruokaa kuin juustokana, suolakurkku, cheddar-juusto, hampurilaisia. Reseptihän on hyvin yksinkertainen. Pekonisiivut paistetaan omassa rasvassaan. Ei missään nimessä rapeiksi, vaan jätetään aavistus sen pehmeä. Tämän jälkeen kanapihvi lämmitetään pekonirasvassa lämpimäksi. Jonka jälkeen kaikki kasataan samaa läjää 2 sämpylän väliin. Juusto. Se on siinä. Ja sitten syödään. Maistuu yhtä hyvältä kuin ennenkin.
No niin, päivä päättyi tänne Taruksenmäen tulipaikalle. Aika kostea päivä ollut, mutta ihan täysin ei satanut ollenkaan, että sillain ihan ok kulkee. Laitoin tuohon laavun pystyyn tuohon vähän sivummalle ja ajattelin siinä nukkua seuraavan yön. Mutta nyt on niin hirveä nälkä, että pakko ruveta tekemään ruokaa. Jos oli lounaaksi vähän rasvasempaa ruokaa, niin päivälliseksi onkin ihan rehellistä hernikeittoa. Hernekeitto on aika hyvää täällä mettässä. Tässä kun kävelin tänään, niin siinä oli tällaisia infotauluja aina välillä. Ja yhdessä kerrottiin siitä, kun ihminen loputtomassa ahneudessaan keksi, että kun suon läpi kaivaa ojan, niin pintavedet lähtee liikkeelle ja suo kuivuu ja sitä kautta saadaan lisää tuottavaa metsäpinta-alaa sitten. Niin siinä yhteydessä sitten kerrottiin tämmöistä ammattikunnasta kuin ojankaivaja. Nämä kaverit, jotka sitä kaivosta ojaa, niin siinä oli esimerkkinä, että ne sai niin kuin metriperusteisen hinnan, eli kaivoit metrin ojaa, niin sai 3 markkaa 75 penniä. Ja sitten siinä oli niin kuin vertailukohtana, että paljonko ojaa piti kaivaa siihen aikaan päivässä, että pysyi niin kuin leivässä, niin se on 10 metriä valmista ojaa. Ei ole sekä ihan helppo duuni ollut. Niillä oli työkaluna piilukirves ja reikälapio, mikä piti tietysti tuoda itse. Ei tullut työnantajan puolesta. Ne samat ojat muuten, mitä kaivettiin silloin, niin niihin sai aikanaan valtion tukea. Että ojitti omat suonsa ja nykypäivänä saadaan tukea siihen, että ennallistetaan näitä soita. Kyllä ihminen on ihmeellisen viisas. Nythän se on aika taas mennä nukkua. Jatketaan huomenna. Hyvää vetä.
Hyvää huomenta. Täällä on herätty talviaikaa. Kelloja siirrettiin yöllä tunti taaksepäin. Tai ei niitä kyllä tietysti hirveästi siirrellä nykyään tarvi. Itsekseen ne siirtyilee, mutta joka tapauksessa. Tuli nukuttua tosi hyvin taas semmonen juttu kävi kyllä tuossa yöllä. Havahduin jossain vaiheessa siihen, että jotain märkää on naaman päällä. Ja siinä lähdin sitten pilkkopimeässä asiaa tutkisteleen, niin yksi tommonen telttakeppi oli kaatunut tosta. Lähtenyt vaarana maasta irti ja keppi kaatunut. Ja se tarkoittaa tässä majoitteessa sitä, että yksi kulma on sitten maassa. No ei siinä mitään, laittelin sen takaisin. Sen verran ehti koko yö sato vettä, niin vähän lammikkoon kertyä siihen sen osan päälle, mikä oli maata vasten. Ja sehän tarkoittaa sitten, että täällä on vähän märkää nyt, mutta eiköhän sen kanssa selvitä. Nyt pitäisi ruveta laittaa aamukahvia. Tämmönen oli retki Tarusjärven retkeilyalueella. Mä luulen, että tää reissu on hyvä päättää tähän Tarusjärven rantaan. On tästä autolle ehkä 5 kilsaa. Tossa menee semmonen hiekkatie, mitä ajattelin kyllä hyödyntää. Sää kun on vähän tämmönen mitä on. Pikamarssi autolle toisin sanoen. Mutta hieno juttu kun olit tänne asti mukana reissussa ja laita peukkua jos tykkäsit ja tilaa kanavan. Nähdään sitten taas seuraavalla reissulla. Se on morjes.